No niin, huomenta. Tässä täytyy nyt valmistautua sitten, että kun VT:kin tulee, mutta se ei tule autolla, vaan se tulee bussilla. Eli kun ei sen auto oikein nyt toimi, että kun sen paisuntasäiliö päästää nesteet pihalle, niin sillä ei ole mitään nesteitä siellä, niin se ei viitti laittaa nestettä sinne ja se on ollut nyt liikkumatta se auto, niin se tulee bussilla. Tossa sitten jossain vaiheessa, että 8:00 se menee kauppaan. Kello tulee nyt 8:00, se menee nyt sitten kohta 8:00 kauppaan. Käy kaupassa ja sitten sen jälkeen menee pysäkille ja alkaa tulemaan tänne päin. Että päästään tekemään, se tulee sitten ja katsotaan sitten sen jälkeen mitä sitten tapahtuu. Niin ja sen takia en juo vielä aamukahvia tästä vielä. Niin, ja tästä mun luukista. Te varmaan ihmettelette tätä mun tyyliä nytten. Tokas te siinä, että mä saan limun auki. Niin, tää on vaan tämmönen väliaikainen ratkaisu. Väliaikainen ratkaisu vaan. Tää ei ole pysyvä. Se tulee kyllä takaisin tähän semmonen kauhea karvasuoja tähän mun naamalle kyllä vielä takaisin. Että älkää huoliko siitä, että kun se takaisin tulee. Se mikä oli. Tulee vielä takaisin, kun on niin alaston olo, että heikkoja hirvittää. Kyllä tässä oikein kyllä nyt on sellainen olo, että ei kehtaa missään kulkea tämän näköisenä. Kyllä siinä pitää olla suojaa naamalla, että kehtaa kulkea jossain. Kyllä. Kyllä näyttää niin poikaselta kuin olla ja osaa. Kyllä nyt näyttää melkein 15, ehkä 15 kesäiseltä tai parikymppiseltä nuorelta jannulta. Justiin ammattikoulusta valmistuneelta, semmoiselta nuorelta jannulta, on into piukassa ja tällaiselta. Niin. Mutta se pitää olla vanhempi, ei mikään nuorit. Mun mielestä se, jos karvat kasvaa, niin ne karvat kasvaa ja tällä, eikä meitsille pysty sanoa sitä, että olet liian nuori. Mene kotiin kasvan ja karvottuun. Kun karvat kasvaa naamalla, niin se kasvaa. Ei olla kekkossa. Me ei olla semmoinen kuin Kekkonen, jolla ei mitään kasva. Näin. Eli tämmöinen tapaus tällä kertaa. Tämä on väliaikainen ratkaisu. Testataan vaan, miltä näyttää. Mutta kyllä mua hirvittää. Kun peilistä katsoo, niin kyllä niin hirvittää, että huhhuh. Meinasin jo saada slaakin, kun mä peilistä katsoin. Nyt kyllä, että huhhuh. Äkkiä takaisin. Mutta kun ei voi, niin ei voi. Tämmöistä tällä kertaa. Olkaa vaan kaikki ylpeitä, jos viikset ja parta kasvaa, niin olkaa ylpeitä siitä. Älkää välittäkö mitä muut sanoo, että toi ei sovi sulle, sä oot liian vanha, niin menkää sillä mikä on sun mielessä. Jos, kun karvat kasvaa, niin se on hyvä asia. Ei tarvi olla semmonen, että mitään ei kasva. Antakaa, heittäkää vaan partakoneet nurkkaan vaan ja antakaa rehottaa, vaan sillä se on hyvä. Niin kuin mä teen. Näin, heitä se sen kummempaa tällä kertaa, että tämmönen tyyli meitsillä tällä kertaa ja katsotaan mitä tästä tulee vielä jotain sanomista, että ihmetellään tätä ja joku voi pelästyäkin pahasti, kun tulee jos kadulla tulee vastaan, että huh, kukas toi jo, ei mennä tunnistaa. Joo, tämmöstä, heitä se sen. Sen ihmeempää, että kohta juodaan kahvia tuossa hetken päästä, sanotaan nyt tunnin päästä ehkä juodaan kahvia ja sitten aletaan suunnitteleen kahvia. Ja mä otin ton termarinkin tosta valmiiksi tähän mukaan ja mulla on sitä makkaraa, sitten mulla on tulitikkuja, mutta mä ei paljasta vielä, että mitä tässä tapahtuu. Että tässä vähän suunnitellaan tätä hommaa sitten ja niin, sitten mä löysin, kun mä en muistanutkaan. Mä löysin. Mä näytän teille, mitä mä löysin. Mun täytyy toi petikin tosta siirtää, että olen tossa nukkunut. Tossa nyt pötkötellyt. Mitäs mä löysin? Niin. Mulla oli kaapissa. Olikin kaapissa. Kato, kun mä oon yleensä lenkkeillyt tällaisilla kesäisillä
tuulihousuilla tällaisilla Adidasten vai mikä nämä on, niin tällaisilla pelkästään. Tämmöisillä kevyillä keväillä kesähousuilla mennyt talvella eikä mulla toppahousuilla, mutta sitten mä löysinkin toppahousut. Topparit. Löysinkin tämmöset löysin. Not ice. Tämmöset löytyykö kaapissa. Mulla olikin tällaiset, mutta en ole vielä koittanut, että mahtuuko päälle, mutta kyllä mä uskon, että mahtuu. Noin kun pistää päälle, vaikka tästä tontaakin päälle. Ja sitten nämä kengät. Niin ai kun toimii. Ja nämä oli tosi hyvät kengät. Ei tullut yhtään viileä, vaikka ei ollut villasukkia, kun ei siinä oikein villasukat mahdu noihin kenkiin kunnolla. Tuntuu, että numero isommat ehkä sitten voisi mennä villasukat, mutta en lähde enää vaihtamaan niitä. Joo, mutta ei tässä sen hymmempää, että tällä kertaa. Ja hetken päästä juodaan sitten kunnolla kahvia. Ja nyt mun täytyy toi peti pistää tosta kohta pois. Peti pois ja vähän siivota tässä pikkusen ja tämmöstä. Ja tossa oli, että älä lataa tänään kännykkää hirte 8-11 ja sitten se oli 17-18 välisenä aikana, kun hirveet pakkaset, ettei tule kauheita sähkölaskua, kun lataat hirveänä pakkasina, kun sähkölasku kallistuu. Niin siinä oli Iltalehdessä, lukasin sitä, että tänään ei sitten viittis lataa puhelimia ja muita, niin ei tuhlattaisi tämänkään akkua, että saadaan ladattua videoa vielä tänään, jos ulkoilee tossa. Saataisiin ulkoiluvideoakin sitten vielä tänään. Niin ei viittisi tuhlata tämän kameran akkuja tässä sisällä, kun tulee sitten kauhean sähkölasku, jos rupeaa lataamaan. Kun tässäkin menee pari tuntia, kun tää on valmis. Akku on täynnä, niin kyllä 2 tunnissa tulee semmoinen sähkölasku, että voi mennä 100. En tiedä, miten kalliiksi tulee, jos pari tuntia lataa akkua. Niin ei tuhlata, että olisi sitten akkuja tonne ulos pakkaseen. Joo, ei tässä sen kummempaa. Tällä kertaa aina. Tää on nyt väliaikainen ratkaisu. Kyllä karvat takaisin naamaan, näkkiä kasvaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.